Kaikki meistä tietää sen hyvän olon tunteen, mikä tulee silloin, kun me treenataan tosi kovaa, mutta se hyvän olon tunnehan ei tule itse asiassa siitä treenistä, vaan siitä, että se loppuu. Sun keholla on semmonen sääntö, että jokainen tunnetila laukaisee aina vastareaktioon, ja tätä kutsutaan Solomonin teoriaksi. Rauha, mielihyvä, kaikki tämmöiset jutut on niinku meidän aivojen tapa palkita meitä siitä, että me ollaan tehty jotain rankkaa, jotain epämiellyttävää. Eli se itse ärsyke, mitä me tehdään, niin se ei meitä vielä palkitse, vaan se meidän kehon vastareaktio, mikä aiheutuu siitä, kun me tehdään jotakin todella raskasta ja epämiellyttävää. Ja homma juju tulee tässä, että mitä useammin sä pystyt toistamaan sen epämiellyttävän asian, niin se vastareaktion voimakkuus kasvaa samassa suhteessa. Eli jos sä pystyt toistamaan jotain epämiellyttävää tekemistä kauan ja pitkään ja paljon, niin mitä enemmän sä toistat sitä, niin sitä voimakkaammin sä tunnet sen vastareaktion, eli sen hyvän olon tunteen. Eikö se ole aika mielenkiintoista? Mutta sama lakihan toimii myöskin toisinpäin, eli jokaisen huipun perään tulee myös aina notko, eli mitä korkeampi dopaminipiikki, niin sitä parempi krapula sitten jälkeenpäin. Eli helppo ja nopea mielihyvä maksaa itsensä takaisin huonona fiiliksenä, mutta kun altistat ittees tarpeeksi paljon epämiellyttäville asioille, niin mielihyvä kasvaa kerta toisensa perään.